Kinoppia perseeseen! Päätömätteriin! Parruanuriin! Jau vittu! Huoraa turpaan! Huoraa turpaan! Huoraa turpaan! Tiedätkö, kun mä hävisin? Mä en pelaa, koska mä oon hävinnyt tänne sivuun. Tää sivu on scam, mä sanon sen. Siis mä oon voittanut, että tuli 100 euroa tätä sivuun. Okei, myyppä se Obeskensys ja Monkey Business. Mikä Monkey Business? Monkey Business, alennuksesta osta. Koska... Mikä se on? Niin. Mikä on joku päälle euron. 5-7 Monkey Business. Annat sen mulle. Miks? Mä haluan rahaa. Monkey on maksaa varmaan 100 euroa. Ai vittu. Monkey business. Niin. Euro. Yritä skämmi mua! Se on aina alennuksessa, niin sitten saa vettisivuilla enemmän. Mitä se papi. Se on aina papi, se on aina 20 eurossa alennuksessa. Maksaa jonkun... Reportee. Bra. Rost. This game will change the color of an epic. Mulla on koitunut, että sun arsena tulee maksaa vähän. Oota. I can have to get... Pappi. Ai mitä? Tuo arsena maksaa vähemmän saa. Okei. Tiedätkö toi gemi mitä nois on? Niin jos mä otan, se maksaa 20. Jos mä otan sen pois, se rikkoo tän mun arkanan. Tuo pitää saada semmosen super... Bomb has been